Hyvää iltaa. A-studiossa kohta asiaa vasemmiston vaikeuksista ja Jungnerin päätöksestä. Vaan ensin taivaalle. Vaikka presidenttiehdokkaatkin kiertelevät ja kaartelevat kysymystä Natosta, on ilmavoimien ammattilaisille Suomen, Ruotsin ja myös Natomaa Norjan puolustusyhteistyö jo aivan täyttä arkea. Lapin lennoston Hornet-pilottien käskynjakoon asettui myös A-studion oma lentäjä Risto Makkonen. Meillä kutsut Bisoni 1234, minä ykkösenä Antti Siivellä. Hapa on siinä kolmosena ja Tommi ja Makkonen on sitten siinä nelosena. Lapin lennoston hävittäjälentolaivuessa on tehtävän jako. Ilmavoimaslangista selviää, että 4 Hornettia lähtee Ruotsin puolelle torjumaan ruotsalais-norjalaista ilmaylivoimaa. Peräpenkille tulee A-studiolainen, joka koskaan aikaisemmin ei ole lentänyt Hornetissa. Kun olemme ilmassa, niin pistä tuota, tai oikeastaan rullauksen aikana, niin tuohon hudi. Joo. Ja tänne voit laittaa tuon. Sä voit sanoa mulle sinne. Mä kerron sulle, niin kuin puhun sen lattiasta. Tässä on tuota, tässä näkyy kartta. Joo. Täällä on kohtuullisen kylmä ilmoitustekijä. Ruotsin Lappiin mennään, jos halutaan hyppäämään, niin kannattaa olla lämpimästi päällä. Nyt lähdetään ilmataistelu lennolle tuonne Norrbottenin lääniin ja lähdetään lentämään ruotsalaisia ja norjalaisia vastaan. Käytännössä toimitaan punaisella osapuolella ja lennetään 12 vastaan 6, mutta niin kuin tiedät, niin suomalaiset yleensä vastaa vähän enempää kuin yhtä. Me ollaan puolustajia, eli puolustaa meille määrättyä ilmatilaa, ja sinisen osapuolen tehtävänä on hyökätä sinne ilmatilaa ja ottaa tiettyjä elementtejä sieltä pois. Oikealla ohjuksella ei tietenkään ammuta, eli ne simuloidaan, mutta käytännössä se on ilmataistelutoimintaa, jossa käytetään tutkaa ja kaikkia konelaitteita, kuten niitä käytettäisiin oikeasti. Ja ohjusten lento kuvataan simuloinneilla, niin Horneteissa kuin F-16 ja Gripenissä. Tornion joki jää pilven alla taakse. Saavutamme aikaisemmin lähteneet Hornetit ja vaihdamme ruotsalaisen taistelujohtajan taajuudelle. Se tulee olemaan itse minuutti. 10.30 on suunniteltu Faisoni ja siitä alkaa se taistelu. Ja ykkönen ja kakkonen lähti tuonne kohti pohjoista. Me hajotetaan parti niin, että toimitaan pareina. Pareina niin kuin näkyy täysin sisäpuolella. Me käydään vielä yksi mutka tuolla pohjoisessa ennen kuin mekin lähdetään. Cobra picture, west package, three groups. Mutta mitä välitöntä hyötyä ilmavoimat täältä Ruotsin taivaalta hakee? Meillä on hyvä referenssi Ruotsin ja Norjan toiminnasta ja tietysti me tässä näemme erilaisia konetyyppejä, eri koulutustaustalta tulevia ohjaajia, toimintamalleja ja kun tätä toistuvasti olemme tehneet näitä harjoituksia, niin se on paras tapa standardisoida eli yhdenmukaistaa koulutustasoa ja menetelmiä. Kenen oppien mukaan nämä harjoitukset järjestetään? Onko siellä takana joku NATO-standardi vai? No, Euroopan maat, kun lähes kaikki ovat siellä NATOssa, niin ainoat yhteiset standardit Euroopassa ovat NATOn standardit. Eli sieltä tulee ne menetelmät ja tämä radioliikenne fraseologia, jota käytetään. West package lead group anvil 268 43 32,000 hostile leaning on the delta 04 attack range 30. Tukholmassa nähdään, että yhteistyöhön näitä kolmea Pohjoismaata ajavat paitsi puolustukselliset myös taloudelliset syyt. The three main countries Norway, Finland and Sweden all realize that they can save money if they cooperate in certain areas. And in these times when everyone has to save money, that's a very important motivation. The other one could say is more political, but also practical. In certain areas like sea surveillance, air patrolling, you get much bigger effect if the three countries join and share.
than if everyone tries to do it alone. So operationally, that is a powerful argument. Näitä Suomen, Ruotsin ja Norjan ilmavoimien yhteisharjoituksia järjestetään lähes joka toinen viikko. Näiden lisäksi lennetään säännöllisesti myös kahdenvälisiä harjoituksia. Kyllä kahdenvälisiä on sekä Ruotsin ja Suomen ja Norjan välillä. Eli Norjan ja Ruotsin ilmavoimat lentävät silloin Suomen ilmatilassa? Kyllä, ja voisi sanoa, että vuoroin vieraissa periaatteella, eli vuoroin meillä ja vuoroin me menemme taas Norjaan tai Ruotsiin. Samalla periaatteella Karjalan lennosto harjoittelee Luulajasta lentävien ruotsalaisten rippeneiden kanssa, joskus Kainuunkin taivaalla. Vanhan sanonnan mukaan kenraalit käyvät edellistä sotaa. Suomen puolustuspoliittisesta keskustelusta voi välillä päätellä, että poliitikkomme käyvät yhä kylmää sotaa, samalla kun kehitys ympäristössä lentää karkuun. Kuinka tiiviiksi tämä yhteistyö voi muodostua? Tuleeko lopulta jotkut puolustuspoliittiset rajat vastaan? Tällä hetkellä en usko, että näillä menetelmillä niin voisi tapahtua. Tätä on noin 2 vuotta tehty näitä yhteisiä lentoja eri maiden ilmatilassa, ja tällä tavalla tai tästä nyt isommilla harjoituksilla niin en näe, että siinä rajat tulisi vastaan. Ilmapuolustuksen ohella Suomi ja Ruotsi tekevät yhteistyötä merivalvonnassa Itämerellä. Seuraava askel on ilmavalvonta täällä pohjoisessa. Samalla periaatteella, kun merivalvontayhteistyötä on tehty Ruotsin kanssa, on tarkoitus pyrkiä ensi vuonna käynnistämään ilmavalvontayhteistyö, jolloin Suomi Ruotsin kanssa ja Suomi ja Ruotsi yhdessä Naton kanssa vaihtavat ilmatilannekuvaa tietyiltä maantieteellisiltä alueilta filtreitä käyttäen, ei siis koko ilmatilannekuva. Harjoituksesta huolimatta, tai ehkä juuri niiden takia, Norja vakuuttaa uskollisuuttaan Natolle. Mutta miten on Suomen ja Ruotsin liittoutumattomuuden laita? Eikö edes Venäjää kiinnosta? This is of course what the Russians could react to. But again, I mean, what does non-alignment mean today? I mean, Finland and Sweden have troops in Afghanistan and are part of EU, common European Union security defense policy. What does it really mean? And could a country like Finland really be non-aligned or neutral in the face of Russia? It's probably not possible anymore. In the Cold War there was no choice. Taistelu Norrbottenin taivaalla on tauonnut. Lopuksi lennämme kaikessa sovussa ruotsalaisten grippeneiden ja norjalaisten F-16 hävittäjien kanssa A-studion paraatikuvaa varten. Kyllä me taidettiin hävitä niin kuin punaiselle ehkä vähän kuuluukin. Myös vaaleissa taisivat punaiset kärsiä tappion.